ja tervetuloa vuorolle Helsingistä Turun kautta Naantaliin. Pysäkeistä sitten vähän tarkemmin myöhemmin.
No niin, kerran vielä tervetuloa Lipossivuoralle Helsingistä Turun kautta Naantaliin. Pysähdyspaikkoja me vaatimme. Lohja Muijala, Salo Piihovi, Aimio. Turussa pysähdytään ainoastaan Kadivialla. Turun jälkeen on Raisio ja Naantali. Autosta löytyy ilmainen internetyhteys sekä sähköpistorasian penkkilön alapuolelta. WC on alakerrassa takaportaiden lähettyvillä. Olkaahan varovaisia, kun liikutte käytävällä. Ja muistakaahan käyttää matkan aikana turvavyötä. Ja näiden lisäksi muistakaahan, että alkoholin käyttö sekä tupakointi autossa on ehdottomasti kielletty. Ladies and gentlemen, welcome to the bus from Helsinki to Turku and Naantali. We will stop in Lohja Muijala, Salo Piihovi, Aimio, Turku Kanivia, Raisio and Naantali. Hyvää matkaa kaikille. Have a nice journey.
Seuraava Salo, Piihovi. Next stop, Salo, Piihovi.
Engman. Terve. Mä tulen just Turun Karibialle hetken kuttua. Joo. Siinä joku käveli, mä hiljensin, mutta ei tapahtunut mitään. Ei. Mä näin yhden naishenkilön mä näin siinä, mutta mä hiljensin vielä, pikkasen hiljensin, että jos hän olisi alkanut huitoa, niin mä olisin pysähtynyt. En rupea ottaa kantaa tohon asiaan. Ei ollut tietoa, että onko sitä tulossa, koska mä voin ruveta matkan aikana tablettia räpläämään. Juu. Jeppala taas ja jo. Seuraavana Turku, Karibia. Next stop, Turku, Karibia.
Seuraavana Raisio. Next up, Raisio.
Seuraavana Naantali, joka on tämän lähdön päätepysäkki. Next stop, Naantali. Head stop, this line.